No ei, terve. Hyvän asia oli joku sitä. Mä kahton, miltä tuo näyttää tuo. Linkoamisen jälkeen tuo pihatie ja siitä on nyt viisi tuntia. Joo. Ja puhuin siinä videolla tästä ongelmasta, kun tää tuiskuttaa aina. No, nyt ei oo korkeata penkkaa vielä. Se on puhaltanut tuosta yli. Siinä nyt on 10 senttiä osalla matkaa. Penkat, jos siinä ois, niin se ois ummessa. Sais taas valmettia kaivottu. Tähän on työntänyt kanssa, mutta ei nyt käy enää linkoilemaan. Joo, tossa pitäis yks pikkuinen homma tehdä. Käy vähän tuolta pajalta ekana hakkeen vähän. Tarvikkeet. Kylmä on viima, niin kuin varmaan kameraankin kuuluu. Tuulo on edelleenkin. Kirkastunut on kyllä. Tuuli käy. Otetaan vähän täältä karketta. Ne jo pokin lämmittelee täällä vielä. Joo, me tarvitaan. Otetaan vähän valoa. Olkohan siellä taas olla sisällä ruuvia. Otetaan tästä nyt muutama. Miljoona ruuvilaatikosta. Tuossa on pitkä. Tuolla kanssa. Ei tuolla. No on siellä sisällä niitä. Tuo muutama ruuvi ja akkukone. Ja täältä. Täällä on pimeet. Tuo. Tuo. Vielä ette arvoa, mihin tätä tarvitsee. Ette arvoa varmasti. Sammutetaan valoa. Akkukoneen ja narukerää. Meikäläisen kävelyn tunnistaa, kuka on männyt kahtona. Jälät ja onko akua on kävellyt. Ei pysty emäntääkään huijoon. Joo, joku muu kävellyt täällä. Kylläpäs käpiin. Ei, ei. Päästäänkö mä sisällä? Oho. Ja sitten. Täällä on yksi riiviä vastassa.
tää on kilttikissa, tää ei tee herjuutta eikä. Eikö tämähän tekkö saunallaan tehdä alle niitä tortteja? Yksi nukkuu siinä, ei oo ruokapöytä täällä, niin saat siinä nukkua päivän nurkalla. Eikä niitä miten vahikka. Koko ajan. Tässä on tää ongelma. Ei tää kissa ei oo ongelma, mutta tää. Kissat on vähän revitellyt tuon narun reikaleeksi. Saataiskohan tätä vähän nätimpää kuosia. Joo, tuosta jos saas tuo, mitäs se ei oikein hajoonnut. Mä ihan kissa pois teistä. Nyt, no siitä. Katsotaan, saataisiin vaihtua tähän vaikka pätkä tätä yläosaa. Tuo alaosa on vielä ihan hyvää, mutta saisiko tähän vaihdettua, että vaihtais vaan osaa. Miltä se näyttää? Musta nimittäin tuntuu, että minulla ei tarpeeksi ole tätä. No ruuvani ei tää koko pätkiä saa vaihtu. Sittenkin silleen, että ai. Tuonne liitoksi. Se siinä. Ihan pitkiä pätkiä sillä tässä nyt sitten on. Se ei halua tulla kahtamaan. Tästä ei nyt tapahtuu. Se on kuullakin, se on nyt minun käyttöön se jakkari tuolla alas. Alas. Saataisinko mä tästä? Miten se onnistus? Ruuvit sitä lentää tosta.
Jää just silleen, että pikkuhiljaa ohumalla. No kyllä se taitaa sen verran olla. Se on vähän ollut pari kierrosta enemmän, mutta olisiko se välttä. Eikös tuo välttäne? Mene häkissä testaamaan. Mene. Yks makkoo sen vitriinin päällä. Laitetaan nuo ruuat pois, niin ei se rää kissa taas. Joo, ehkä siinä välttää nyt kissoja. Kissojen taas reviitellä. Olisi sitä saanut olla vähän enemmän. Tähän se on seuraavana sitten. Se ei ole vielä poikki. Korjataan sitten se. Kyllä siihen nyt passaa taas teroitella kynsiä vähän aikaa. Tämä ei ole kyllä hyvän näköinen tämä. Se on kissojen lempipaikka tää puuna. Kyllä tykkää. Tykkää meuhkata siinä. Nukkuu uudet. Kynsiä terottelu. Joo, semmonen pikkunen operaatio. Jatketaan projektia. Palataan siihen. Ei kun morjesta.